Tuovi täällä moi. Eilen mä puhuin kritiikistä ja siitä, kuinka se nakertaa meistä itsevarmuuttamme, iloamme ja tyytyväisyyttä tekemisessä ja meissä itsessämme. Tänään mä kerron sulle omakohtaisen kokemuksen, kun mä olin pesäpallopelissä tuomarina. Ja siinä kävi pari sellaista tilannetta, mitkä oli kyseenalaisia, että olivatko minun tuomitsemiset oikein. Ja vierailijajoukkueen naiset alkoivatkin huutelemaan ja näyttämään tuskastumisensa mulle. He alkoivat kritisoimaan mua, mikä aiheutti sen, että minäkin aloin soimaamaan itseäni sisälläni. Ja siinä mä seisoin kentällä ja mä ajattelin, että nyt ei ole kyllä kovin kiva olla. Yksi nainen, joka näytti todenteolla tunteensa mulle siinä mun lähelläni, mäkin olisin voinut kimpaantua ja suojella itseäni ja huutaa takaisin. Mutta mä jostain syystä jaksanut edes vihastua. Mä ajattelin, että tällainen oppikoulu voi perhana. Ja koska siellä oli pakko olla, niin mä vaan päätin olla ja tuntea, että millaista siellä on oikeasti olla, kun ihmiset omalla toiminnallaan hyökkää minua kohtaan. Ja mä tunsin todellista yksinäisyyttä, avuttomuutta, sellaista mitättömyyttä, ettei mulla ole mitään arvoa siinä hetkessä. Ja mä huomasin olevan jäätynyt ja mun sydämeni oli aivan murskana. Jos mä olisin voinut, mä olisin ottanut jalat alle ja juossut sieltä pois. Kun mä pääsin pois sieltä pelistä ja omaan rauhaan, mä aloin käymään asiaa itsekseni läpi taputellen, koska se EFT-taputtelu on tosi nopea työkalu ratkaisemaan tällaisia ongelmia ja palauttamaan takaisin se hyvä ja rauhallisen olotilan. Ensin mä kävin läpi kaikkia sitä, mitä mä tunsin toisten tekevän mulle. Ne huusi ja ne arvosteli ja ne epäilivät mun kykyjäni. He halusivat jollain lailla alistaa mut omaan tahtoonsa ja oman vallan alle. He eivät välittäneet musta ihmisenä, vaan omasta voimasta ja siitä, että saavatko he murrettua mut. Ja se nosti mussa esiin vihaa, itse asiassa raivoa. Ja sen jälkeen tuli paljon surun tunnetta ja sen surun mukana paljon kyyneliä. Ja kun mä olin käynyt läpi nämä kaikki, mun eteeni nousi kuva musta pienen lapsena. Muisto minusta pienenä jonkun virheen tehtyäni ja äitini ja tätini arvostelivat mua todella ikävästi. Minä todella pienenä sen kaiken alaspainamisen keskellä. Ei minkäänlaista mahdollisuutta puolustautua. Kukaan ei puolustanut minua. Kukaan ei tukenut tai antanut turvaa. Ja minä pieni siellä aivan yksin ja sydän palasina. Ja se sama tunne mulla oli siinä pelissä. Mä olin sielläkin se sama pieni tyttö ja ihan rikki toisten moukaroidessa minua virheestä tai mun arviostani. Kun me olemme näin aikuisina pahoissa paikoissa tai tosi kovan paineen alla, niin me koitamme taistella siitä läpi tai me haluaisimme paeta paikalta tai me jäädymme, kun me emme pysty toimimaan oikein mitenkään. Ja me olemme niissä tilanteissa kuin pieni lapsi, joka etsii turvaa, tukea, ymmärrystä ja rakkautta. Siinä tilanteessa ei auta kommentit, että sun pitää kasvattaa itsellesi suojakuori, jolla sä saat itsesi suojattua noita ihmisiä vastaan, tai hyökkäys on paras puolustus. Ei. Meitä pitäisi kohdella noissa tilanteissa kuin tuota pientä lasta, joka on aivan rikki ja vaan tärisee pelosta ja on sydän murskana, kun hän ei saa noita perusasioita tai aikuisen tuomaa rauhoittelua ja sylin turvaa. Sitä, että se aikuinen ottaisi asian hoitoonsa, kun se pieni ei vielä millään kykene siihen. Mä sain tuohon kauheaan kokemukseeni, minkä mä olin kokenut jo varhain, turvaa, tukea ja rakkautta multa itseltäni, kun mä kävin tuota tapahtumaa läpi. Syliä, turvaa, hoivaa, rauhoittelua ja sen, että musta oikeasti välitetään. Ja se tuntuu tosi hyvältä ja voimaannuttavalta. Mä sain paikattua yhden erittäin ison haavan itsessäni ja se on todella merkityksellistä ja se kasvatti minua taas vahvemmaksi minuksi. Ja tärkeä juttu näissä meille tapahtuvissa paskoissa kokemuksissa on se, ettei ne tapahdu meille sattumalta tai siksi, että maailma ja ihmiset ovat meitä vastaan. Ei, maailma ja ihmiset ovat itse asiassa meitä varten. Ja nämä jutut tapahtuvat meille siksi, että me näkisimme, millaisia haavoja meissä on, millaisia niin sanotusti heikkoja kohtia meistä löytyy, mitkä estävät meitä elämästä sitä meille parasta elämää.
Sitä elämää, mitä säkin usein unelmoit eläväsi. Se sinun ihana, aito, sujuva elämä tulee näiden kokemusten käyntien ja haavojesi paikkailujen seurauksena. Ja kun sä parannat sun haavojasi, kukaan ei tule enää sen jälkeen iskemään tuohon haavaan enää. Ei ne voi, kun sitä haavaa ei enää ole. Mitä tällaisen haavan parantamisen seurauksena tulee myös? Sä alat näkemään, että ketkä on sun ihmisiä ja paikkoja tässä elämässä. Jos meidän tehtävä ja tarkoitus on tässä elämässä tuntea iloa ja nautintoa, mä ainakin huomasin, ettei tuo tuomarointi sitä mulle ole. Joten nyt uutena minuna mä valitsen mennä sellaisiin juttuihin, mitkä sopii mulle. Ja mä etsin enemmän minulle iloa tuovia tekemisiä päiviini. Elämähän on valintoja ja mä valitsen mennä mun iloani kohti. Ja välillä se vaatii katsomaan niihin juttuihin, mitkä eivät ole niin iloisia, jotta ne ilon vievät tunteet ja kokemukset saadaan pois sen aidon oikean ilon tieltä. Mä pidin sen työpajan vasta ja se on vielä katsottavissa 6.6. kello 21.00 asti. Jos sä haluat tietää, mistä ne sun ilon estejät kumpuavat sun parisuhteessasi tai sun elämässäsi, niin mene tuosta linkistä sisään tai laita mulle viestiä, jos se jollain tavalla ei toimi ja mä laitan sulle linkin tulemaan. Ihana, kun sä katsoit tän. Pistä kanava seurantaan. Hei hei nyt.